Hyvää huomenta, Muruseni. Joo, se olisi se lauantaipäivä ja... Tällä mennään eteenpäin ja... Pientä pakkasta on ja... Näin. Tähän just keitin aamukahveet ja vasta heräsin ja näin. Tässä aletaan tekemään sitä puhtoa kirjoittelemaan yhtä laulua, mitä ollaan sitten sointuja ehtimään siihen, kun saan kitaran ensi viikolla. Lähtee tulemaan kitara tänne päin ja näin. Mutta palataan hoitotteen jälkeen, moikka!